seuraava puolituntinen sitten luottamukseen ja motivointiin liittyen ja nimenomaan näihin etätekniikoihin ja miten tästä etätapaamisesta saa semmoisen. Mä oon soturiyrityksestä ja tämä verkkoauttaminen on mulle juuri tämmöinen sydämen asia ja sitä teenkin ihan päivätyökseni, chatti ja video näin eri menetelmien verkkoauttamiskeinoja kehitän ja tuon niitä käyttöön, että tosi hienoa päästä teidän kanssa yhdessä tätä viemään eteenpäin. Mä jaan täältä nyt omaa näyttöäni. Nyt lähti ja otetaanpa vielä toi Teamsin tuohon viereen, niin jos tulee chatissakin, voitte kyllä pistää ihan hyvin mikrofonia päälle ja kysyä, mutta mä välillä aina kurkin tänne viereen myöskin chattiin, jos sinne tulee jotain keskustelua, niin täällä myös ollaan linjoilla. Mutta hei, näkeekö kukaan tämmöistä niin kuin etätapaamisen vaikuttavuus, sitten vuorovaikutus, sisältö, etätekniikka, kalvoa? Kyllä näkyy, oikein hyvin. Okei, hyvä, hyvä. Ja jos lähdetään miettimään luottamusta, motivaatiota, niin no niillä tietysti koitetaan rakentaa vaikuttava tapaaminen. Ja mistä, kun lähdetään purkamaan, niin mistä se vaikuttavuus oikeastaan niin kuin muodostuu tämmöisessä? Se on hieman eri juttu kuin perinteisessä tapaamisessa. Täällä on nyt tämä tekniikka uutena. Eli yleensähän niin sitä luodaan vaikuttavuuden ja sisällön kautta. No etenkin Suomessa tuntuu, että tämä sisältö on hyvin niin tappiinsa arvostettu. Ja sitten me ei tämmöisessäkään, missä on enemmän ihmisiä, niin meillä ei aina tämä niin esitystekniikka ja vuorovaikutustaidot ja ryhmäpedagogiikka ja tämmöiset ei ole se niin arvostetuista. Ehkä pidetään vähän semmoinen show-meininkinä, mutta ihan faktahan on, että sillä ei ole väliä, kuinka rautainen se sinun asiasi on, jos se tuodaan, niin esimerkiksi epämielenkiinnosta, tai se niin mielenkiinnoton se sisältö, että kukaan ei sitä pysty ottamaan niin kuin sisälleen. Kaikki tietohan on periaatteessa jo olemassa jostain. Sä saat sen googlaamalla tai jollain tavalla netistä tai kirjoista esille. Ja sillä lailla niin kuin opettajan työ esimerkiksi on puhtaasti juuri sitä, että hän avaa kanavan tavallaan sen tiedon ja sen opiskelijan välille ja luo siihen yhteyttä. Ja samalla lailla totta kai niin kuin tässäkin. Ja keinot on hieman erilaiset, mutta kyllä tuo esittämistaito ja mielenkiintoisena olemisen taito ja vuorovaikutustaito on tosi tärkeää. No, toisaalta voi ajatella myöskin toisinpäin, että ei ole väliä, että kuinka mahtava Elvis siellä on tai kuinka mahtava Presik se vetää, jos se sisältö on ihan täyttä kuraa, niin eihän se niin kuin osu ja uppoa, että on tosi tärkeää kuitenkin, että siinä asiassa on se pihvi ja viedään niin kuin kiinnostavaa asiaa eteenpäin. Jos nyt ajatellaan vaikka chat-tapaamista ja kaikki toimii hirveän hyvin ja olet kiinnostunut siitä vierailijasta, mutta jos te juttelette vaan Fortniteista siellä tunnin, niin en mä tiedä, ei se ollut ehkä kovin vaikuttavaa sen niin kuin ihmisen pulmien ratkaisun kannalta. Joo, no, mutta sitten kolmantena, tähän tulee ihan uusi elementti, eli me usein vältetään ja ehkä sillä lailla koitetaankin ajatella, että tällä asialla ei ole väliä, sehän on vain tekniikkaa, mutta kyllä on. Tässä etätapaamisissa niin sillä tekniikalla on aika iso merkitys ja tämä on semmoinen asia, mikä pitää vaan niin kuin hyväksyä. Jos sun auto ei toimi, sä et voi sillä ajaa ja ne siirtymiset jää toimimatta paikkojen välillä. Jos linja-auto rikki, niin se koko linja siellä ei ihmiset liiku.
Ja me ollaan todella riippuvaisia loppupeleissä siitä tekniikasta. Eli vaikka mekään ei olla tekniikan ammattilaisia, substanssio eri puolilla, niin tämä on semmoinen asia, mistä pitää kiinnostua jonkun verran ja saattaa se toimimaan. Jos esimerkiksi tämmöinen videoyhteys rätisee koko ajan tai pätkii tai näin, niin tästähän tulee sullekin semmoinen myötähäpeinen olo, että voi että se nyt yrittää siellä, mutta loppus nyt pian, kauankohan tämä kestää, katsellaan kelloa ja muuta, että pääsisi tuokin nyt tuosta piinasta, että se nyt yrittää pitää omaa osuuttaan tuolla, mutta ei tästä niin kuin mitään tule ja silloin se fokus kiinnittyy ihan jonnekin muualle. Eli näillä lähdetään etenemään. No sitten mietitään, mitä esteitä meillä on matkalla, mikä vetää jäihin tämän koko homman. Valitettavan usein meillä sosiaalityöorganisaatioissa ja muualla on vielä niin kuin työvälineistä on puutetta. Näitä kameroita, mikrofoneja, kuulokkeita, rauhallisia tiloja, sopivaa valaistusta, niitä ei ole ja pitää sitten etsiä vaikka kameraa kissoja koirien kanssa. Arvaa vaan, tuleeko etittyä, kun lennosta pitää vaihtaa seuraavaan palaveriin. Ja sitten, että kyllähän nämä pitäisi olla niin kuin jokaisella. Nämä on nykyaikaisia välineitä, eikä ole isoista satsauksista kiinni. Saa ihan hyvätkin laitteet. Ja samoin ohjelmistolisensseihin, onko semmoiset vaan, että pääsee mukaan johonkin, voiko itse lähettää kutsuja ja luoda Teams tai Skype for Business-palavereita, onko Zoomia käytössä tai videopuhelua, onko niin lisenssit riittävät. No totta kai niitä ei kannata ostaa kaikille, eihän me nyt tavallaan työnantaja ja uimalippujakaan koko henkilöstölle ja sitten siellä puolet kertoo, että mä en muuten ikinä tule käymään näillä uimahalleilla, vaan pitää olla mielenkiinnon mukaan. Pitää vähän osoittaa sitä omaa mielenkiintoa. Meillä on osa organisaatiosta toimii näin ja sitten pitää osata itse niin kuin pyytää ja vaatia vähän, että no hei, mä haluaisin noita uimalippuja. Sitten niitä saa, jos se on niin kuin sitä tavallaan organisaation liikuntaa tai keinoja, millä tuetaan niin kuin kulttuuri, liikuntaa, virkistymistä. Silloin niitä saa, mutta ei niitä oletuksena jaeta kaikille. Joo. No sitten mennään tänne yläkertaan antenniosastolle. Elikkä varsin useinhan me tehdään tapaaminen, koska asiakas tai esimies tai minä haluan, että näin tehdään. Ja sosiaalityössähän se on monesti varsin ok. Ja sanoisin, että se kasvotusten tapaaminen on kyllä se paras tapaaminen. No me kaikki tiedetään, että tämä ei mikään uutinen ole, että totta kai kasvotusten tapaaminen on aina paras tapa. Sä näet koko kehon ja voi siinä niin kuin haistaa ja ei nyt ihan maistaa, mutta aistia tosi laajasti sitä asiakasta. Mutta eihän se vaan aina ole se keissi ja siihen on sitten erilaisia syitä, mutta saattaa olla, että asiakas haluaa tulla ja silloinhan se on aika jees, jos asiakas haluaa tulla, koska yleensä asiakas maksaa sen hinnan siitä, että hän tulee. Mehän ollaan niin kuin omassa työhuoneessa ja asiakas tulee mun luo, ei mun tarvii sitä tavallaan kulkea sitä matkustaa vaikka puolta tuntia tai jopa kahtakin tuntia ja maksaa sitä. Asiakas maksaa yleensä se hinnan. No tänä aikana voi tietysti miettiä turvallisuutta, että onko tavallaan koronariski pienempi, jos pidetään etänä. No sitten on se esimies. Osa esimiehistä, mä oon havainnut, että etenkin tämmöiset pikkupomot, joihin oikeastaan niin kuin itsekin kuulun, toivottavasti en sorrinut tähän kuitenkaan kovin usein, on tarve nähdä ne ihmiset siinä luonaan. Elikkä se ehkä jotenkin sitä valta-asemaa ja alkaa tuntua, että onko tässä niin kuin mulle tarvetta enää ollenkaan, jos mennä kyttäämässä näitä ihmisiä. Niin sekin saattaa olla se tulppa ja
ja tuota, toivon, että saatte tehdä välillä kotona töitä, etänä töitä. Voitte tavata asiakkaita etänä ja tämä tavallaan tämmöinen pikkusieluisuus ei ole sen este, että halutaan niin kuin pönkittää omaa valtaa, mutta tämmöinenkin voi joskus olla. Ja tuota, tietysti se on semmoista tuulimyllyjä vastaan taistelua, että kyllähän tämä niin kuin aika on tehnyt taas valtavan digiloika ja murehtia ja se on niin kuin turhaa, mutta niin kuin tätä ilmiötä on vielä paljon. No sitten voi olla niinkin ihan, että minä itse haluan pitää kasvotusten ja tota, tässä on monesti ehkä sitä, että no se on kiva, että tässähän se on, ei tarvitse alkaa mitään virittelee, ettei näitä kameroita, kun se asiakas tulee tänne, mutta pitää muistaa, että hän maksaa sen hinnan, hän saattaa matkustaa sieltä kaukaa ja nähdä siihen paljon vaivaa ja näin ja hänelle se voisi olla todella iso etu, jos olisi hän voisi valita, että pidetäänkö etänä vai kasvotusten paikan päällä, että voi ajatella sitä niin kuin, se on parempaa asiakaspalvelua, jos tarjoat vaihtoehtoja. Ja tota, niin, no laadullahan me monesti kanssa perustellaan juurikin, että totta kai on laadukkaampaa, mutta onko aina? Meillä on esimerkiksi asiakkaita, joita pitää koko ajan kannatella. Ja jos me voidaan tavoittaa heidät kerran kuukaudessa, kun sinne matkustaminen pitää käydä ehkä kotikäyntejä, joihin menee vaikka niin kuin tuntisuuntaan. Me ehditään kaksi kotikäyntiä tehdä päivässä ja tuota, sillä lailla tavata kerran kuussa. Niin jos me voidaankin tavata vaikka 6 asiakasta yhden päivän aikana, 3 kertaa enemmän siis, koska jos otetaan etätapaamisia, niin se täydentää hirveän hyvin sitä. Ei se niin kuin korvaa sitä, kyllä ne on tärkeitä ne kotikäynnit, mutta sillä voidaan nostaa laatua, koska tapaamisten frekvenssiä voidaan ehkä niin kuin kolminkertaistaakin siitä. Tai voi olla, että me voidaan tavata vaikka joka viikko, jos tuota, tavataan 3 aina etänä ja kerran kotikäyntiä ja näin, niin voidaan sitä sillä lailla niin kuin tuottavuutta nostaa. Ja toki tuossakin on taas tuo niin kuin tartuntariski, mutta tuota, tämä on semmoinen kuuma peruna. Kyllä mä tiedän, että nyt kun mä näistä puhun, niin mietitte, että joo, että mitähän tuosta niin kuin ajattelisi. Mä pidin muutama viikko sitten tämän yhdellä sote-alueella tätä koulutusta ja siellä yksi hoitaja sitten, hän oli mielenterveystyössä ja sanoi sitten, että joo, toihan totta, että tuollahan voisi niin kuin nostaa laatua, että voisi tavata sitten paljon useammin asiakkaita, kun hoitaisi niitä etänä osan tapaamisista. Ja siitä tuli sillä työpaikalla löytyy molemmin. Miten sä voit sanoa noin, että niin kuin etätapaamisia käyttävällä voisi nostaa laatua. Että tämä on sillä tosi kuuma peruna ja kyllä mä sen tiedän, että nyt kun mä teille näitä aukaisen, niin mä nyt osa miettii tätä ja osa kokee sen niin kuin eri tavoin, että, mutta pohtikaa. Joo, no mennäänpä sitten rooleihin. Tämähän on tätä, kun me ollaan hirveän niin kuin epävarmoja etätapaamisessa. Monesti niin se sitten näkyy tavallaan, kun asiakaskin on epävarma, kun kaikille on uutta ja me haparoimme ja tunnustelemme, niin pitäisi kuitenkin muistaa, että sä oot se johtaja. Siis roolit on se, että sinä olet johtaja. Ja sehän tarkoittaa sitä, että siellä keskustellaan oikeasta aiheesta. Joku tulee, voi olla vaikea päästä siihen aiheeseen ja sun tehtävä on auttaa se asiakas siihen oikeaan aiheeseen. No sitten meillä on taas ihmisiä, jotka tulee ja he suorastaan niin kuin oksentaa sinne koko maailman ja niitä on niitä pulmia. Onhan meillä kaikki, on mullakin vaikka mitä pulmia elämässäni ja tuota, eihän sitä saa niin kuin kiinni, jos ne tulee oksennuksena eikä kuitenkin voi ajatella, että se tapaaminen on kaikista tehokkainta, jos keskustellaan yhdestä aiheesta, jolloin sun
tehtävä on siinä niin kuin tuoda sitten sitä, että okei, meillä on tässä tämä kuvapuhelu. Meillä on nyt jonkun verran yhteistä aikaa. Mä oon tässä ihan sua varten. Ja mikä on se aihe, mistä sä haluaisit kaikista eniten puhua juuri nyt? Eli mennään perusasioihin, tehdään kristallin kirkkaaksi, että tämä on se, mistä puhutaan ja ohjataan sitä, autetaan sitä asiakasta siihen. Tämä on taas, sanoisin, että tämä, näitä tekniikat ja näin vaatii, että me selkeytetään asioita. Eli tuommoisessa tapaamisessa, kun te pystytte fyysisessä, pystytte laajemmin aistiin ihmistä, niin siinä ehkä voi tarttumapintaa enemmän, mutta kannattaa mennä niin kuin hyvin selkeästi etätapaamisissa. Ja tämä johtajan roolissa, niin sä ohjaat, että oikea asia, yksi asia. Ja sitten niin kuin pelisäännöt, miten siellä ollaan. No just voi olla nuori, joka haluaisi vaikka, tulee vaikka chattiin ja haluaa puhua niin kuin Fortniteista, mutta eihän se chat ole sitä varten, että siellä puhuttaisiin. Eli täällä meillä on tämmöinen juttu ja tätä tehdään täällä. Tai tässä tapaamisessa meillä oli, jos ollaan kuvapuhelussa, niin tätä oli tarkoitus käsitellä. No sitten jämäkkä lopetus. Tämä on ehkä niin kuin videossa luontevampaa tai meneekin paremmin, mutta chateissa etenkin, niin ne tuppaa jäädä helposti roikkumaan ja jäädä odottelemaan sinne, että tuleeko sieltä vielä jotakin. Ja sun johtajana, kun huomaat, että asia on käsitelty, niin kysyä, että oliko vielä jotain, jos ei ole, niin sitten vaan jämäkkä lopetus. Ja totta kai suojelet myös itseäsi, tämähän liittyy siihen. Elikkä omista rajoista saa pitää kiinni. Jos on vaikka niin kuin työaikaa ajatellaan, voi ihan yhtä hyvin sanoa niin kuin fyysissäkin tapaamisessa, että meillä on vielä 10 minuuttia aikaa, meillä on vielä 5 minuuttia aikaa. Nyt meidän täytyy valitettavasti. Yes. Okei, me mennään kohti konkretiaa enemmän. Onko vielä kuulolla ootte ja ääni kuuluu, kuva näkyy? Joo vain, kyllä täällä ollaan ja kuva näkyy ja ääni kuuluu oikein hyvin, että antaa mennä vaan. No niin, painetaan vaan eteenpäin. Tämmöinen konkreettinen työkalu sulle, miten tätä nyt lähdetään tekemään, niin tämä ei ole ollenkaan mikään uusi keksintö. Etikettiähän on käytetty juhlissa, se maailman sivu. Ja sehän helpottaa ihan hirveästi vierasta. Sä oot menossa johonkin juhliin ja sulle annetaan niinku etiketti, että näin tämmöinen niinku pukeutumiskoodi tai näin. Niin mikä suunnaton helpotus? Ei tarvii stressata se vaatekaapin ääressä. Etikettiä käytetään muissakin tarkoituksissa. Tässä on kuntosaliesimerkki. Kuntosali kertoo asiakkailleen, että miten täällä käyttäydytään. Voisi kuvitella, että tämmöinen niin kuin magnesiumin pöllyttäminen ja painojen kolistelu, että nämä on niin kuin itsestään selviä, mutta ei todellakaan ole. Muistan, kun mäkin kävin Rovaniemellä tämmöisellä RBC-kuntosalilla hieman nuorempana, niin siellä käytännössä kaikki nämä, siellä ei ollut tätä etikettiä, mikä nykyisin käyttämällä niin kuntosalilla on, ja kaikki nämä ongelmat siellä oli. Aina kun joku kävi vaihtaa jonkun muun musiikin, niin sinne kävi joku näitä vakkaripodareita laittaa ACDC:n hirveän lujalle pauhaamaan ja näin, että ei nämä niin kuin perusasiat, ja näistä on hyvä viestiä, koska sä oot se johtaja ja sä voit tarjota. No okei, mennään sitten videotapaamiseen, niin mikä voi olla videotapaamisen etiketti ja miten se toimitetaan? No sähän lähetät tälle asiakkaalle kutsun sähköpostilla tai kalenterikutsun, siihen voi liittää, tämä on etiketti. Ja voi olla, tässä on niin kuin esimerkki, mitä siinä niin kuin voi olla. Eli jos et ole aiemmin käyttänyt videoyhteyttä, niin kokeile sitä etukäteen. Se voi vaatia jotain asennettavaa ohjelmaa. Jos tulet vaikka tänne Teamsiin omalta puhelimelta, niin sittenhän se sanoo oikein, että oho, hyppääpä tästä sovelluskauppaa ja
lataa sovellus ja näin päin pois, ja se menee aikaa, niin hyvä, että on hoidettu se etukäteen. No sitten kuvittelisi, että tämä on ihan selvä asia, jos on niin kuin etenkin kahden hengen videotapaaminen, tai vaikka pienessä ryhmässäkin, että siksihän me se videotapaaminen sovitaan, että siinä on niin kuin video päällä, mutta ei tämä todellakaan ole, että se on ihan ällistyttävää, että miten meillä on enemmänkin tullut niin kuin toisinpäin normaaliksi, että videota ei pidetä päällä, kun ollaan videotapaamisessa, mikä on ihan niin kuin käsittämätöntä. Ja sä voit ajatella, että okei, mä annan hyvää asiakaspalvelua, ja niin kuin mäkin yleensä, mä pidän omaa videota päälle, mä ajattelen, että mä niin kuin palvelen sitä asiakasta sillä, että mä pidän videota päällä. Mutta on ihan turha kuvitellakaan, että mä saisin hänestä kaiken niin kuin sen informaation, miten hän miettii ja pohtii, ja voisin antaa hänelle niin hyvää palvelua, jos mä en näe hänen videota. Se on ihan hänen edun mukaista, että hänkin pitää sitä. Siksi mä vaadin sitä, että näissä videotapaamisissa pidetään videota päällä. No okei, tämmöisessä, missä alkaa olla niin kuin monta kymmentä henkeä, niin totta kai niin kuin sama juttu kuin isommassa esityksessä. Yleisön mukanaolo niin kuin ei, tai se, silloin keskitytään esiintyjään, mutta sanoisin, että pienemmissäkin alle 10, niin koko ajan videot päällä, jos ne verkkoyhteydet sen suinkin kantaa. Niitä verkkoyhteyksiä tarvii mitenkään niin kuin säästellä, että se ei ole keltään pois, jos se toimii se videoyhteys, niin silloin sitä videota kannattaa pitää päällä koko ajan. Se ei käyttämällä kulu mihinkään, että purku auki vaan, jos on. No sitten tietysti kuulokkeita voi olla, että voi pitää myös ääntä päällä, ja jos on melua. Ja se on tietosuojakysymys, te teette kaikki sellaista työtä, että tietosuoja on tärkeä. No sitten tämä on myös tämmöinen, niin otin tähän ihan tämmöiseen ryhmähommaan, että jokaisen osallistujan kannattaa istua yksin oman koneessa ääressä. Useamman henkilön osallistuminen samalta koneelta on huono vaihtoehto, koska ääni kiertää, kaikuu, pätkii lähes aina, eikä kamerassa näy kuin osa osallistujista. Sitten sieltä arvoi, että no on täällä itse asiassa muitakin, ja ei kuulu sieltä, ja kohta siellä on semmoinen oma kahvipöytä siellä, että pistetään mikit ja kamerat pois ja jutellaan työkavereiden kanssa, ja se pyörii taustalla siinä, niin eihän se ole mitään läsnäoloa semmo. Joo. Mä menen aika rivakasti eteenpäin, kun taitaa olla kohta tuo aika poltettu, niin vielä lisää käytännön työkaluja, me lähettääkö sitä yläilmoista, mutta tuossa on tuo etiketti, niin voitte ottaa se heti tänä päivänä käyttöön, kun alatte, ja sitten lisää tämmöistä ihan käytännön juttua, että miten niin kuin videotapaamisessa te saatte siitä hyvän rakentavan. Nämä on nimenomaan siihen niin kuin tekniikka-osioon, mikä kuitenkin, no on tässä itse asiassa muihinkin osioihin, mutta ennen tapaamista on jo siihen hyvä valmistautua, eli tuo häiriöäänet ja näin. Ihmiset on parempia poimimaan niin kuin hälystä kuin tämmöiset mikrofonit on aika, kun japparat, niin nehän ottaa naapuritalostakin suunnilleen, mikä on hirveän hyvä kyllä niin kuin sinne käytössä, mihin te käyt. Mutta tietosuojan ja ymmärrettävyyden vuoksi niin kuulokkeet on monesti aika hyvä. Etukäteen liittyminen on myös hyvä. Testaa samalla, että se toimii. Sitä voi sitten. No sitten valaistus. Lasisilmillähän on huonompi näkö, ja sitä voi sitä omaa valaistusta miettiä, että on hyvin valaistu. Mulla on esimerkiksi kaksi rengasvaloa tässä molemmilla puolilla, ja sitten on vielä taustavalaistus olemassa. Ja lasisilmillä on huonompi näkö kuin ihmisillä, ja totta kai me halutaan näyttää hyvältä aina, ja etenkin niin kuin videolla tämähän on monen ammattilaisenkin huoli. Toisaalta takana nyt on haaste, että ei voi ehkä laittaa näyttöä
käytävään päin. Mikä olisi niin kuin parashan olisi, että luonnonvalo on parasta valoa, parasta olisi, että teillä on niin kuin ikkuna takana ja se kamera on tavallaan siinä ikkunaa vasten, mutta tuota, pitää miettiä tietosuoja ja sitten poistuminen siitä työhuoneesta ja tällä lailla, että sitten pitää ehkä keinovaloa tarjota tai käyttää myös. Taustan ammattimaisuus, sekin on hyvä, etenkin jos mä toivon, että saatte tehdä välillä etänäkin kotoa töitä ja muualta töitä, niin onhan se niin kuin selvää, että eihän me mennä asiakkaitakaan tapaamaan mitenkään krapulassa ja valkosipulihajuisena kravaatti tuossa olalla, vaan tuota, kyllä siellä ollaan siististi. Ja ihan samahan pätee tässä etätapaamisessa, että sitten taustalla ei niin kuin roiku mitään kalsareita tai homeisia hirvenpäitä tai muuta, vaan tuota, on siisti se ja ammattimainen se tausta. No, tämä Teams antaa sillä lailla, anteeksi, tämä suvennus on aika kiva, että se auttaa myös fokusoimaan siihen kasvoihin. No sitten joo, laittautuminen ja ei tarvitse laittaa kuin ylävartalo sinänsä tämmöiseen, kun alavartalo ei näykään, mutta tuota, hymyä, sehän murtaa muurit kyllä tehokkaasti myös tässä, ja kun uutta ja jännää, niin hymyillään toisillemme, niin se helpottaa kaikenlaista ahdistusta. Yes. No, sitten ollaan valmiita videosta jo tilitinkin. No joo, toi mykistäminen, kun ne puhuu, ja tuota, toi multitaskaus, eli mikki pois, kamera pois, ja tässä voi samalla kirjoitella sähköposteja, niin et todellakaan ole läsnä siinä tapaamisessa. Eli multitaskaus ei toimi ihan yhtä huonosti kuin tavallisessakin palaveissa. No sitten tämmöiset fantomit, että ajatellaan, että minäpä käyn tästä jossakin ja sitten muut siellä huhuilee, missä se on kauan pois, ja niin ei niitä katoamistemppuja tämmöisissä videotapaamisissa. Kamera silmien tasolle tai hieman yläpuolelle. Tähän on aika yleistä, että kamerat on sillä lailla, käytetään sitä läppäriä ja ollaan sitten niin kuin näin ja näin. Ja voitte miettiä sitä sun asiakasta, että jos silloin, se on sillä lailla muutenkin kokee, että hänet on painettu maanrakoon ja kaikki menee elämässä päin penkkiä tai suorastaan se alle ja mikään ei, niin sitten kun hänen pitää katsoa vielä niin kuin suakin tällä lailla vähän ylöspäin, niin ei se nyt ainakaan niin kuin paranna sitä mieltä, että tuota, tämän vuoksi silmien tasolle, tai mieluummin vaikka niin, että hän voi katsoa sua vähän niin kuin alaspäin, että jos se nyt ei ihan siihen mene, mutta niin, tota, ei mitään niin kuin tuommoista tavallaan, niin kuin, että se ei ole kivaa, sä otat ylästatuksen, jos sä katsot sinne alaspäin. Ja tuota. Samoin valaistuksella on muuten väliä, että jos haluat näyttää hyvältä niin kuin me kaikki halutaan, niin ylhäältä tuleva kattovalohan on siinä mielessä huono, että silmäpusseja ja tämmöistä tulee, näkyy tummentuneet, silmäaluiset tummentuu siitä, että niin kuin parempi olisi se valo, että se tulisi niin kuin suunnilleen siitä silmien korkeudella. Ole keskellä kameraa, eli no, tämä on myös yleinen, että ollaan se läppäri on siellä jossain ja näin. Sitten tulee vaativa. Meillähän on kasvot ja silmät, eli kaikki käytetään tätä, niin kun siellä näkyy muiden kuvia, niin tulee mielellään niin kuin katsoisi niitä, että tuollahan sitä ja toi puhuu ja no, tolle mä puhun nyt ja näin, mutta tätä pitää ihan niin kuin käyttää huomiota, että puhuukin sille kameralle. Silloin kun sä puhut kameralle, sä puhut silmiin. Tämä on haastavaa ja sitä pitää opetella ja käyttää siihen, mutta kyllä kaikki oppii sen. Ja sitten jos alatte tekemään tosi paljon tämmöistä videohommaa, niin mä en laittanut sitä nyt päälle ihan, mutta mäpä tuota
onko mulla tässä nyt näitä sumentimia? Mäpä näytän. Tähän on pari keinoa on olemassa. Tämmönen, tätä sanotaan presenteriksi. Niin tähän voi, tässä on, tämä on sama, mitä on käyttää tuolla telkkarissa. Esimerkiksi kun uutistoimittajat näin katsoo silmiin, niin tuohon voi asentaa niin, että sä näet semmoisella puolilla pääsevällä lasilla tuon näytön, ja se kamera on siinä takana, niin sä voit koko ajan katsoa sitä ruutua ja puhua siltikin silmiin. Eli tämmöinen, jos alat tekemään paljon tätä etähommaa, niin tuommoinen telepresentteri on hyvä hankinta siinä vaiheessa. Tähän tulee myös joskus ohjelmistollinen ratkaisu, että Teams on sitä kehittämässä tähän tämmöistä niin kuin, tavallaan keinoälyä, että se kääntää silmät siihen kameraan päin, vaikka sä katsoisit ihan muualle päin. Se ei ole ihan vielä meidän käytössä. Näillä mennään. Hei, minä olen käyttänyt oman aikani ja pistän tässä vaiheessa kyllä nyt suun kiinni. Niin